Tänään mä ajattelin, että mä lähden ulos, koska on niin kaunis ilma ja mä oon kuitenkin maailman matkaa ja niin ei voi kaikkia videoita tehdä kotona. Pakettietu taustalla, kaikki on hyvin. Haloo. Ja morjesta, mä oon videoblogaaja Timo Wilderness ja tää on Baronan maailman matka videoblogin kevään ennakkojakson aiheeltaan Lontoon. Okei, työn juhla vappu vähän sekoitti mun muuten taivaallisen seesteistä elämää, joten mulla ei oo mitään ihan selkeetä Lontoosta lukkoon lyöty. Mulle on välätelty jotain Ferrarilla ajavia finanssialan ihmisiä, talonvaltaajia, mainosalan ihmisiä ja drag queen artistia, jonka työhön kuuluu jotenkin esim. Kurkun rivokäyttäminen. Olisi hienoa tavata vaikka noin kaikki, koska jo tommonen kokoelma ihmisiä antaa varmaan aika hyvän kuvan siitä, minkälainen kulttuurien ja elämäntapojen sulatusuuni Lontoon on. Enkä oo ikinä käynyt, odotan ihan raivolla. Kelkaa mikä muu Euroopan kaupunki olisi vaikuttanut meidän nykyiseen kulttuuriin enemmän kuin Lontoon. Matkailijana musta tuntuu, että mitä enemmän mä katon Lontoosta juttuja tai luen matkaoppaita, niin sitä vähemmän mä oikeastaan tiedän, miten mä tarkalleen haluan. On tosi helppoa nähdä ne perinteiset nähtävyydet. Big Ben. Big Ben. Big Ben. Big Ben. Big Ben. London Eye. London Eye. London Eye. Mut veri jotenkin vetää heti syvemmälle. Mä haluaisin edes vähän nähdä jotain tosi paikallista ja tavallista ja arkista. No mut toisaalta aika on vaan se 3 päivää. Ja joo, mä haluan käydä Tate Modernissa ja käydä West Endillä kattoo jotain juttuja. Et todennäköisesti mä tuun vaan nostaan kädet pystyyn ja luovuttaa Lontoon edessä ja nauttia, pyöriä ympyrää, tavata pari sovittua tyyppiä ja haastatella jotain random duunareita. Tää on unelma työ. Ja sitten päivän kysymykseen. Mikä tekee sinut onnelliseksi? Perusvastaus, mut läheiset ihmiset ja ystävät. Melkein jokainen ihminen saa mut iloiseksi, mutta onnelliseksi mut tekee semmoiset turvalliset ja tukevat ihmiset, jotka vaan aina jotenkin onnistuu pysymään siinä elämässä. Jotka mä tunnen hyvin ja jotka tuntee mut. Okei, on mulla yksityiskohtaisempikin vastaus tohon. Niin onnelliseksi tekee se, että on kesäilta lämmintä ja pyöräilee uimasta pois jonkun ihanan kanssa. Ja sitten yrittää haistella sitä siinä matkalla ja melkein kaatuu niillä pyörillä ja kuitenkin sitten lopulta onnistuu. Okei, aurinko alkaa nyt laskea, täytyy mennä. Nähdään ensi torstaina ja jatketaan tuossa alla, jos on jotain juttuja. Moikka!